Tänään käynyt niin, että meiltä on lähetystö ja luottamusmiesten lähetystö Lylyn luona vierailemassa ja tuomme esille siinä, että pelisääntöneuvottelussa luottamusmiesten asema ei saa ainakaan heikentää, mutta sitä oikeastaan pitäisi parantaa runsaasti kaikkien luottamushenkilöiden asemaa. Ja se on tämä lähetystö ja tämän vetoomuksen nimilistojen tarkoitus. Nyt tässä lähetystössä on mukana metallista Turun metallityövän ammattiosasto 49 ja Hyvinkään metallityövän ammattiosasto 58 ja Hietalahden telakkatyövän osasto 41 edustaja. Että myöskin metallivitonen on tässä ollut mukana, mutta minä istun nyt tässä, että minä en ole tuolla Lylyn luona. Sen lisäksi tuossa lähetystössä on mukana Helsingin kirvesmiesten ammattiosaston edustajana ja Helsingin postin ammattiosaston edustajana. Tämä käynnistyi 16. päivän tammikuuta, kun Turussa metallin isot osastot kokoontui ja silloin päätettiin, että tätä asiaa, luottamusmiesten asiaa ei saa jättää. Alkuunsahan tämä sai, niin kuin kaikki tietää, niin tästä ABB:n pääluottamusmies Tero Laitilan työsuhteen laittomasta purkamisesta. Ja siitähän tämä asia olisi nyt niin kuin isommin otsikoina. Ja meidän mielestäni tätä asiaa pitää niin kauan esillä, kun ollaan siinä sellaisessa tilanteessa, että luottamusmiehiä ei potkita enää työpaikoilta ulos. Ja viime kädessähän meillä on tavoitteena se, että jos luottamusmies on laittomasti irtisanottu, niin työsuhde pitää palauttaa ja ilman, että hänelle tulee sitä ongelmia työpaikalla. Nyt tämä meidän porukka on Lylyä vakuuttamassa, että työnantajille ei pidä antaa periksi näissä pelisääntökeskusteluissa. Vaan omasta porukasta on pidettävä kiinni ja vaan porukan puolta siellä on pidettävä. Kasvu- ja työllisyyssopimus ei varmaan ketään ainakaan aktiivista tyydyttänyt. Saattaa olla, että joitakin ihmisiä, jotka pelkäsi ongelmia työnantajan kanssa, että se halusivat sopia mihinkä hintaan tahansa, mutta pääsääntöisesti nyt tämä kasvu- ja työllisyyssopimus on saanut aika jyrkän tuomion työpaikoille. Taloudellisestihan se ei ole tuonut yhtään mitään työntekijöille. Tästä pelisääntökeskustelusta me ei tiedetä, mitä siellä on neuvoteltu. Tämä vanha tyyli, että keskeneräisistä asioista ei puhuta, niin se tuntuu pätevän vieläkin. Että ainakaan niin kuin tänne kenttätasolle tietoja siltä ei tule. Mutta nämä työnantajan tavoitteet ovat kuitenkin sillä lailla pelottavia, että siellä on tuotu esille tämä lakkosakkojen nostaminen ja toisaalta, että luottamusmiehet pantaisiin henkilökohtaisesti vastuuseen ja vahingon korvausvastuuseen, että työpaikalla tapahtuvista niin sanotusta laittomista lakoista, ja sitähän ei voida hyväksyä millään. Nyt ei ole mitään syytä ottaa taka-askeleita. Että jos lähdetään perääntymään, niin jos AY-liike lähtee perääntymään, niin sillä kellähän ei ole loppua. Silloin saadaan perääntyä. Niin muistaakseni oliko se Rokka, joka sanoi silloin, tuntemattomassa sotilaisessa, että se lähtee juoksemaan, niin sillä tulee Pohjanlahti vastaan. Ja tässä on vähän sama tilanne AY-liikkeellä.